tulevaisuuskeskustelun ytimessä on yhä enemmän etiikka. Ja sanoisinpa, että ihmistieteiden merkitys yhtä lailla valeuutisten kuin muutenkin turvallisuuden tuottamisessa tulee jatkossa korostumaan yhä enemmän. Se, että me ymmärrämme ihmisten ajatuksentekoprosesseja, ymmärrämme ihmisten käyttäytymistä ja sen pystymme yhdistämään tähän teknologiaan. Ja minä olen kyllä turvallisuudenkin näkökulmasta vankkumaton poikkitieteellisyyden kannattaja. Ja se tulee jo ihan pelkästään hyvin esille tässä Maailman talousfoorumin reilu viikko sitten julkaisemassa uhka-arviossa, jossa kyse ei niinkään ole siitä, että meillä on vaikka näitä erilaisia kyberuhkia, vaan kun me katsotaan tämän päivän turvallisuusympäristöä, jossa nyt vaikka nämä valeuutiset ovat yhtenä riskinä, niin sitä ei tule liiaksi erottaa tästä turvallisuuden kokonaisympäristöstä ja itse asiassa näiden eri uhka- ja riskitekijöiden keskinäisriippuvuudet ja niiden analysointi tulee yhä tärkeämmäksi.